Hello. Hyvää iltaa, toverit. Ei taas vaihteeksi löydy supportoitujen pelien listalta tämä. Pitää vähän improvisoida, mutta eiköhän se siitä. Pitäis vaikka ottaa satanalta ohjaimenkin tänne näin. Professionalism. Kiveeri ja niin päin, niin eteenpäin. Meillä on. Ei löydy. Koitin äsken laittaa playingia kattoon, mutta ei näkynyt. Mother Russia bleeds. Löytyy kuule vaan Motheria ja niinku siis eli Earthboundia sun muuta, mutta tarkoitus olisi tappaa kaikki. Katsotaankohan tää taas vaihtanut resoluutiota. No, Devolver on aika tehokas tuottamaan näitä Mika-pelejä tämän, niinku oikein liukuhihnalta. Se mitä mä nyt tsiikailin tossa noin, niin toi vaikuttaa olevan semmonen aika perus old school beatemappi, missä on venäläistä menoa ja aikamoista devolverimaista meininkiä niinku musiikin ja fiiliksen kannalta. Se vetää ihan tuolta tutoriaalista vaan. Siinä on Sergei. Aivan, Natasha ja Boris. Ja mä koitin tuon Aivaniin. Ja vaan sen teki, että mä ajattelin, että se olisi niinku se grappleri-henkilö tässä näin, mut ja se on, että niinku luotetaan tohon, että niinku lyödään täysiä, mikä useasti. Sitten Control Dose, ainoa vissiin on tällä hetkellä ainoa avattu tommonen piikki, mitä voi kantaa messissä, niin vedetään vähän Kremlin kolonille sitten suoneen. Let's go. Kolmiraitaiset verkkarit on vielä kato kovassa huudossa tuolla itäblogissa. Ivan's the big brother of the group. He's quieter, more serious, but also more violently aggressive than the others. He loves to destroy pulverizers' mass things with his bare hands. Tervetuloa tutoriaaliin. Voidaan kävellä, voidaan juosta. Hey bud, hope you're in shape, cause today's the real deal. You know what they say, the battle is won in the training yard. So we're going back over the basics this morning. All the friendly neighborhood jerk-offs agreed to spar for a bottle of whiskey. But keep on your toes, literally. Stay on the offensive, never get trapped in a weak position. Waiting on you, champ. Lightly heavy. Mä en hirveästi vaadi tuolla niinku tekemistä. Tietysti dashailemällä tekee eri liikkeitä ja hack me! Näksää voi pitää pohjassa. Meillä räpätä suoraan. Reilu kerro taas talossa. Nice dash, kiddo. Didn't I tell you all that core training would pay off? Time that the right and nobody be able to catch you is the ultimate defense. And it makes for a fierce attack too. If you're up for it, we'll work on that now. Ei voi yytä ei voi pitää pohjassa, ei tee yhtään mitään. Eikä grabia ei voi pitää pohjassa, eikä hyppyä voi pitää pohjassa. Mäksää voi pitää pohjassa, taas. Se ei vaan hirveen pitkälle mene.
Dashista voi suoraan vetää sit noihin tota moveihin. Tää on aika hyvä teleportti tonne noin. Looks real good. No point wearing you out, you've got a fight coming up. And remember, be creative, switch up your combos, explore all the possibilities. The more the crowd loves you, the more points you score. Siisti. Tulee jotain lorea tänne näin. What will it take to open your eyes, Mikhail? Our people are dropping like flies, and you go on for dividing us with your dumbass fights. We need to join forces and attack the true enemy of the nation. I'm sick of your damn conspiracy theories, Fled. Those high and mighty speeches you give don't support the community. At least my fight bring on a little cash. Mä en halu vetää mun ruski aksenttia, koska todennistuisi joku kansainvälinen selkkaus siitä ja siellä olisi taas tota hallituksessa sitten lisää käsiteltävää sit videopelien osalta sitten Raid Over Moscow. What do you even hope to do? Start the revolution with a band of gypsies? Well, at least I'm not playing into the authorities' hands. You think small, you drive a wedge between communities. But do you think the Bratva will just stop? They'll swallow up this country to the last crumb. You, your fights, this camp, they take it all. The time for revolution has come, Mikhail. Ivan vaan juoksee täältä. Sup, ladies. Hey, if it isn't my boy. Listen, Vlad, go spread your gospel somewhere else, would ya? Some of us actually work. Your simple-minded ways will cost you, Mikhail. The Bratva is ravaging the land, and rest assured we're next. I'm willing to bet they already know about your secret little events. Well, I won't stay here and watch this farce. 1986. Vlad seems pretty worked up, you two arguing again. Ja aivan eli mä voin vetää. Yeah, nothing serious. So, I hope you're in fighting form. Cause I bet every last cent on this match. Come on, the crowd's been waiting. Give him a good show out there, ace. Toivottavasti, että tässä ei tuu hirveästi tuota dialogia. Ja sit me hakataan taas näitä tuota juoppoja täällä. Smash. Reilu kerta talossa. Aha. Tähän puukkojen kanssa. Mä en hirveesti auta, jos saman tien joudut selälle. Se grandon paaretaan sut suo. Ois mä hypä? No, on. Näis. Mä kompottaa hypätessäkin noit. Suoraan juosten taklaus. Bum fights rush, joo. Siis vähän semmoista bum fight feelsit. Mä en varmaan hirveen tota isoa liksaa vetele tästä näin. Aha. Aha. Melkein mokasin. Smash. Ivan smash. Aika brutaali touhu. Siinäkö se oli? That was artistry champ. I'm telling you, that was one for the ages. Now you go and celebrate your win and I'll collect our winnings. Kuulostaa perus meiningiltä. Is that engine noise I hear? Oh fuck. What the hell is going on, Mikhail? Hey, ya hobos. Listen, I hate to break it to you, but your little shindig is over. Whoa, take it easy, fella. Until you can prove otherwise, I'm the one calling the shots here. As it happens, Gramps, you're coming with me. We need to have a chat. Do as he says, Mikhail.
What the fuck? Ah! Tää meni hyvin. Target neutralized. Ketään katsoja ei kiinnosta pätkääkään. Few weeks later. Sori Patrick, mä tulin pilaamaan sun narkosmartoni. Kato, aivan ei pysäytä mikään. Ivan the Destroyer. Restart. Chapter 1. Mä luotan siihen, että tossa lukee toi abducted. What? Fuck. What the? Joo, ainakin se mitä mä oon ymmärtänyt, no 4 on niitä pelattavia hahmoja ainakin tässä alussa. Ei tietenkään tiedä, että se olisi vielä lukittavia hahmoja. Fuck what the arg. Aika huonossa hapes aivan. What the heck? What are you doing up? What happened? What's where the fuck are we? You're suffering withdrawal, you need your injection. My injection? For Christ's sake, what injection? What have you done to us? I don't have time to explain, nor am I even authorized. But I must give you an injection. Fuck no! If you come near me, I swear to God, I'll kill you! Huh? Hirveä kauan aikaa. Haitan. Saman tien vaan. Vähän vituttaa pelata ohjaimella, 360 ohjaimella. Mä koitin laittaa mun arcade stickia tonne kiinni, mutta ei tunnistanut sitä. Kovaa menoa. Venäjällä! Joo, että niin ei halua piikkiä, mutta sitten se piikitti itseänsä heti automaattisesti. Ja mitä vittua tää nyt sit on? Imetään sit lisää kamaa koneeseen. What's the matter, princess? You have a bad dream? Let me tuck you in. Now say nighty-night or daddy has to punish you. Mind if I give you something to try first? Uh-huh. Noni. Sitten vissiin joku ragemoori, kun laittaa piikki ihan. Hemohessiin suoneen. Sitä ei kauan kestänyt, se hyvä meininki. The hell? Why was that just a dream? Onko se jotain kränkkivaikutelmia jos näin? Can't react. Well. I'm getting toast. Olen täällä lisää piikkiä noista. Oh, handy. Tripping balls. Mä oon toi healthi aika vähän. Se näyttää hyvältä. Se on karhu. Tietysti aseet for the win. Mä oon heittää näitä aseet, yes. Kaikki perus beat'em up -systeemit toimii. Kela kuinka vaan tuolla voi sattua joku, sä oot maassa ja joku hakkaa sua vaahtosammuttimen. Ja sit ilmeisesti mä kuolen. Okei, okay. No ainakin checkpointteja löytyy jos ei muuta. Äh.
henki aika höllössä. Eikö se vaan jotain, mitä mä en niinku osaa tehdä tällä hetkellä? Mä jotenkin tuntuu, että tässä pitäisi vaikuttelemaan enemmän niinku kombomahdollisuuksia tässä. Mitä? Vähän crowd controlli. Vähän crowd and poundi. Divide and conquer. Löytyy Grand Maltia niinku Brock Lesnarilta. Sori, emo ei silloin täys, mä en tarvi. Pitäis käydä niinku käyttää kohtuun liberaalisesti, jos meinaa saada jotain aikaa. Get shanked. Kirjaimellisesti get shanked. Pitää piikki. Ei katsotas mitään niinku negatiivisia vaikutuksia jotain. Hemohessin vetämisestä. Goddamn, smells like dead people. The sewer system must be where all the waste goes. Chucked out by the production lab, I should look for a way out. And stab Pig. Because I can. Oh! Crabs. We got crabs. We got those. Otis mun damagea siitä, mä en seurannut. Otin mun damagea siitä tiimistä. Mikä on Petan venäläinen vastine? Onko se sitten joku Putin for ethical treatment of Azerbaijan? Tässä mä käytän piikkiin teistä. Otaisinko nämä tässä niinku mielestäni. Mä oon puhoon asioita. Aika hyvin, hyvän toin saa kyllä jotain noista. Nakutella. Vois mä heittää, mä pakotin sen, mä voin heittää sitä. Vois mä heittää yhtä jätkää tosi jätkiä päin. Jees. Parasta. Get toasted. Mikä näette bosseen funktioon? Mulla voit mä vaan dropkikkaa niitä. Voisi mä grabbaa bossua ja... No, no pigs will be grabbed. Mä huono mennä vaan heittelemään noita elvoa tuohon maahan. Crowd poundia kun noin. Voi sillä aikaa sneakata sieltä ja grabbaa mua. Hirvee läjättää porukkaa ainakin niinku, että alkaa saman tien isoilla läjillä vihollisia. Kato corner comboi. Tossahan ottaa kato jonkun kiinni. Heittää se, pokottelee sitä vähän seinän kautta ja hakataan kyynär päällä possuja. As you do. Ei vaan nurkkiin mitä kautta pokottaa. Tai seiniin mitä kautta pokottaa. Se on rotat vihollisia. Fuck me. Yeah. Rat fucked. Pitää kohtaa päästellä rottiinkin samaan aikaan. Irti. Tämä oli vähän vaikea kontrolloida tuolta. Tämä on oikeasti kyllä.
niin on. Se vaikutti, että sun huomattavasti enemmän kaikennäköisiä kompoja. Ja se ei vielä manifestoinut yhteensä. Ehkä se tulee vielä jossain vaiheessa. Ehkä aivan saa lisää skillejä hemohessin vetämisestä. Sitä roppii taas nivussa. Saan mäkin heitellä asioita. Hyvä feedback tosta. Monk! Fuck! Voi loki. Characters with green skin are little filled with necro. If you meet one of them, don't crush their heads because they're bound to convulse. Tää varo. Bonk. Bonk. Joko pelataan pesäpalloa? Nyt ollaan kyllä hyvillä miljoilla ainakin, jos ei muuta. Vaikuttaa hyvältä. Sadness. What the fuck is that? No, se käyttää kamaa kans. Emonessii suone. Onkohan tol Necro mitään tekemistä niinku krokodilin kans, mikä on niinku... Aha. Hirveesti auta, jos se menee vetelle liikaa hemohessia. Man, he scared the shit out of me. The hell was that thing? Well, I can hear the surface now. There's gotta be a ladder somewhere. Give me those points. Sergei lives in a Romani community in the countryside. He is proud, charismatic, impulsive, hot-headed, and always ready with a comeback. He especially enjoys mocking his enemies. Chapter 2, On the Run. Jail. Hashtag jail. Ei hashtag jail, vaan heittomerkki jail. Hello. It's me. That's the merkki. Sats. Christ on a cracker! Did the jerk seriously pop out of the wall like a fucking rat? This shithole jail's a regular goddamn circus. Damn it to now. Oh, wait, this is a jail? No, it's a fucking 4-star hotel. Kid, all you need to know is that we run the place. Naked tattooed, motherfuckers. So drop your pants and get in line with the rest of the pussies. Pitäisikö mun soittaa Twitch-poliiseille? Get him! Nää! Sä aseet. Oh.
Dotki vähän vituus. Black Panther, hey, thanks, I really thought I was a goner this time. And, hey, you sure know how to make an entrance. That's like a cool Edman fence. That trick with the wall, like an actual mole. Listen, buddy, that's not the one what I'm here for. All I care about is finding the nearest exit. Right, same as everyone here, I suppose. How crummy that you left your burrow only to end up in Pokey. Not to mention half the inmates will be mad at you for beating up those guys. A prison on top of a lab? What kind of bullshit is this? At any rate, there's no turning back now, I gotta find a way out. A lab? Well, listen, if you escort me to the cafeteria, I think we can get you access to the cell block. After that, it's straight through the visiting rooms and you're home free. Two of us can do it. All right then, not like I have much choice, let's get a move on. Okei, okay. Sitä kun eskottee, että vaan hengästö on vaan mun pakan aika pitkälti. Okei, okay. Hyvät harvoin. Mä tos sanon, kyllä se jotain saa aikaa. Juiset on täys. Sikoneeseen. Se on vähän enemmän porukkaa kuin kuita. On kyllä siistejä noin hyppiä. Siistejä mä tarkoitan noin perseestä. Tarvitaan aineet. Weird stuff. Tämä on se huono puoli tässä Grandin maadissa. Muistakaa lapset kuumeet ottaa. Silloin kun huumeet loppuu. Se on se huonoin. Mä voin kräpätä noin maasta, se on aika kätevä. Nyt tässä on oikeesti niinku tehdä jotain toiselle kaverille. Tehdäänkään mua oikeesti niinku suojella tuolla, jos toi kuolee, niin mä kanssa tää sanktia. Se ainakin näyttää ottamaan lämää. Try chuckling with different weapons. Tää ainakin ton perseen jälkeen nyt sit täällä teolta jotain positiivista. Vois helpottaa, jos joku kenen kanssa pelata tänään, että olisi perus vasen oikea jako. Hei, odota. Perus vasen oikea jako viite, mutta ei. Toinen hoitaa vasemman puolen ja toinen hoitaa oikean puolen. Sweet mother of Russia. Koittaa tulla ahistelee mun kaveri. Kyllä sun piti opata huumeet. Stab! Mä toivon vaan kerralla.
kertaisku toi puukka. Aika hyvä sapesto on mun frendi. Mä en sieltä tuli vihoin. Maastoutu hyvin tuon kaltereen. Jos koskaan. Se kyllä osuu kiveen johon. Mä en sieltä pikkusen frendi. Liikaa vihollisia. Suoraan vastapalloon. Ihan helppoa. Pitäis saada paremmin crowd controlia aikaiseksi. Yhtäkkiä tulee tommonen hyppiä taas. Muuten on hyvä toi liuku, mutta sitten jakaa ne aina molemmille puolille. Ne helpota asioita. Saisi kompottua ton liuun suoraan hyppupotkuun. Melkein. Tarvitsee lisää jotain grabeja, mutta tässä näyttää, että se on jotain high driveria sun muita. Selkeästi on aivan niin. Nyt on kyllä taas semmoista pompokompottua. Jeesus! Okei. Noin villikutina, että mulla olisi ehkä tarkoitus käyttää noita huumeita vähän useammin kuin mitä mä oon käyttänyt tähän mennessä, koska tätä porukkaa tulee ihan sikana ja niin kuin huomaa, niin pystyy aika tyylikkäästi pompokompottaa sut maassa, jos ne kerta pääsee semmoseen läjään. Lisää huumeita. Sama. Minä mättissä mun kaveri. Fuck me! Huumekrappi tekee sitä vähän enemmällä maailmaisesti. Puhutin, että annoin huumeet tuolle mun kaveri. Taas. Kiva, kun se hengaa tosiaan vieressä ja sama nappula imee tuota huumeita muista ihmisistä ja sitä antaa sitä tolle noin. Okei, toi on joku instakilli melkein. Se vaan melkein kuluttaa koko mittarin sit kerralla. Fuck me. Cambos.
Mitäs mä otan tommosen vihollisen, mä heitän sen ylöspäin, mä hyppään perässä ja mä ilmakrävään se. Sitten otetaan joku file driveri on aika magia. Ei voi kräpätä ilmasta. Jämit, ei huumeitakaan. Sori kaveri, mut sä joutu suojaa ittees, mut mä oon ongelmia. Smash. Hyvin se menee, ei oo stressaa. No, fuck. Äsken joku huomasit taas. Hyvin toi liukuu toi mun frendi tossa. Ja oot samas ruudussa melkein kuin Burger. Tarvii huumeita. Tää nyt on niinku mulla ei mitään annetaan. Toivottavasti tää nyt on checkpointti sitten. Nonni. Tullaan sitten Mother Russian puolustajien päästä. Vaan noin healthit niin helvetin vähissä. Mun ei pitänyt hypätä ylöspäin, mun piti liikkuu ylöspäin. Stab. Vaikuttaisi olevan enemmän tai vähemmän meikäläisen puolella. Tai no ei varsinaisesti meikäläisen puolella on, mutta ne on myös noita narkkeja vastaan. Ei ihan niin yksinäistä. Täällä tappelukentällä. Sen pystyy ottaa siitä. Se vaan ajoittaa oikein. Nätti. Tosi vaikea ajoittaa tämän. Miten helvetissä mä ajattelin sen ensimmäisellä kerralla? Se on haha, yes, I snagged the keyring of one of those stupid guards. Okay, hang on a sec, I actually haven't done this in a while. So, if I pull on this... Wait, no, shit. Code red! Electrical system malfunction. RIP, kaveri. All prison staff to the cell block immediately. Crap, I screwed up bad. Now the guards are gonna swarm the place. Sorry, mall friend. I suggest you head back to your den before the rioting starts. Every man for himself. He's out.
in each story mode to unlock playable arenas of survival mode. Okay. Kuolee molotovin kohtaalle ja lentelee. Perus iltapäivä Venäjällä. Toisaalta. Musta kuoli. Sitten että vartijatkin riehuvan kuolien kanssa. Every man for himself. Ouch. Pitääkään mulla niinku vaan koittaa selvitä eteenpäin. Toiset tappaa nää kaikki. Se vessa pöntäkin. Joo, what? Hyvä joutuu tonne väliin, tommoseen niinku ihmismälliin keskellä. Get taste. Ikinä mihinkään keskelle. Pitää vaan koittaa epätoivoisesti pysyä pois tuolta kaiken paniikin ja häröilyn keskeltä. Ja heittelee vessan pöntöön taas. Es normalia. Mikä tossa on tämmöset paljon vielä? Tuoli jalkakin! Fuck! Sen jälkeen. Ei hyvä. Suplex! Welcome to Suplex City, Russia. Koitan palata super varmaan päälle. Tuolla lössii vaan tuo pitkä vieras mestassa niin chiikailemassa. Et saa nyt kombota. Suplexed. Ei voi super suplexata ketään. Toi on parasta suplexia. Ei, min virhe! Mä koitin grabata tuota toista jätkää, mutta sitten toinen oli siinä maassa. Mut sit jos tuhoo niitten päät, niin sit niitten saattaa nekroon. Arvostaa siis, jos voisi ottaa ihmisiä maasta niin kuin ylös. Se helpottaisi mun elämä huomattavasti. Tuli vaan toi, pelkästään toi Grounded Mountains maassa.
So, Devolver in Devolver with Trust. Luotan siihen, että Devolveri kyllä aina hoitaa nämä kaikki pikapelit täältä kuntoon sitten. Pää ei mennyt uhoutu. Ei toi mystinen toi ajatus. Pitäis ehkä ruveta kans oppi käyttää tuota dodgea huomattavasti enemmän. Dodge näyttää olevan avain onnea. Ainakin silloin sen koittaa tsyyken säivätä sun ympäri. Tikkeä koko lattia täysin. Enemmän pamppuja tarjolla kuin amerikkalaisessa vankilassa saatan. Mikä? Special Forcesin ninja se on. Voisin kaksi kertaa lyödä noin sen jälkeen suplexa. Se olisi niinku se optimi. Jos haluu optimoida noit crapeen. Ja mä en halua. Wanna be best grappler 1926. Ykka suplex. Ykka suplex. Ykka suplex. Turnabout. Jee. Yeah. Pikkuhiljaa rupee löytyy. Pitäis vaan toi dodge tosiaan saada paremmin toimimaan. Ermagard. Mistä se huumeri käytti teettää? What the hell's happening? These visions. And what the fuck kind of creature is that? Joku teki virheen, antoi aivan ne aseet. No, ei tän aseet, mutta ne on pois. Mulla on kaks aset. Come at me, motherfuckers. Ei tänne heitä, mutta on toisempaan. You're the guinea pig, eh? Man, you dog straight from a hobo camp. You know about that? Our kidnapping the lab under the jail? You're involved in all this crap? Not by choice. I told them to chop your balls off and be done with it. Certainly would have kept you in line. My prisoners. I know how to discourage them from pulling this prison break nonsense. But who are they, dammit? Who's behind this? I never asked for this, Ivan. You're not exactly in a position to be demanding Anderson. Now, while they came, come to get you and clean up their mess, we'll arrange a cozy little spot for you. A warning, I'm gonna itch on my trigger finger. Go on, boy, give me an excuse to use my knife to be done here. Okay, then. Ow. Sattu muun muassa ihan pitusti.
was kiva tästä. Näin was kiva tästä. All the guns, you get a gun, you get a gun, you get a gun, you get a gun. Everybody gets a gun. Joo, vaan siis tosta oli pääteltävissä, että se ilmeisesti sattuu, kun ammutaan. En tiedä, että tarjolla oli noillekin noita aseita, että se ei välttämättä ollut hyvä idea. Koko vitun kylälle aseet sitten. No. Ammu kuteet. Ampuu sitten tämmönen pieni sidesteppi, niin se ei kerkeä ampun paikka. Okei, ehkä lisää mun aseita varmuuden vuoksi. Splat! Get toasted. Time to shove up before any other guard show up. Samaa aikaa, kun 8 vartijaa kävelee ihan ohi siitä. Veikkaan kans tää vois olla ehkä vähän parempi, jos olisi enemmän porukkaa, kenenkaan pelata tänään, mutta... New arena unlocked! The prison yard! The prison's battlefield! Prison's a battlefield! As you face fate of jailers and prisoners and with a trigger-happy sniper around, breaking out of fear won't be easy. Okay, then. Chapter 3, back to the source. Täällä on varmaan komeekin. Hey man! Shit, it's been ages. Spare smoke for an old pal. Dude, instead of begging, tell me what went down here. The whole place is wrecked. Man, that's ancient history. I guess you went on an extended vacation or whatever. Yeah, it was the gang of skinhead chicks. Yes, you do. Tervetuloa näille. A whole bunch of them came to a rural area. Then they started passing out necro. But haven't you tried to drive out the dealers, you know, take back the camp? Njau, sanoo pätkä, joka menee ohi. Oh sure, that's trying. Started a revolution or some crap. He's been recruiting people for weeks now. You should be able to find him at the train station. I'd tell him to fuck off. Guy gives me a nasty headache. Alright, I'm gonna look around for you. Thanks, bruh. Sitten on taas hyvä meininki. Sonic Hedgehog jatkaa vaan kasvamista. Hallusinaatios. Oh shit, not these images again. And this thing is getting bigger. Side effects of the necro, I'm guessing. So helpottaa se, sä et viihitä sitten sen jatkuvasti. Oh fuck me. What the fuck? I am getting wrecked. Ja ei hypittää, mä hypistä vastapalloa. Fuck. Meillä on kyllä hirveästi lämää tee, mutta on aika hyvä pitää sua tolleen maassa, että muut voi tulla tekemään asioita. Jesus. Ja sit ne on niin matali, että mä en yllä tekemään niitä asioita. Fuck. Onks tää asia? Fuck off! Doges. Seriously, fuck off.
kättä pidempään tuohon operaatioon. Mä yritin sanoa koirilta. Siinä koirissakin tuo kamo. Ilmeisesti. Ainakin hytkyy sen massia tahtiin. Bastards, I remember him, he wouldn't take shit from anybody. Apparently they used him as an example. Kova meininki. Okay, ladies, shut up your traps and listen up. The Bratva wishes to congratulate you on a job well done and junk. You have the boss's permission to use the gym. We even planned a little shindig for ya. You'll see we haven't been jerking you around. But be aware, some dickhead is expected to show up soon. And we want him alive, ya hear? You run into him, bring him straight to us. Alright, at ease. Hello. You're the fucker squatting in our camp, huh? Ha, speak of the devil! I must be one of those fortune tellers or something. So, you think your crappy little goons can stop me? You and your lapdogs are gonna answer all my questions. And more important, you're gonna go peddle that shit somewhere else. Oh, you hear that? We got ourselves a gypsy comedian. Enough with the jokes, I'm about to teach you some respect. Bonk. Perkkarikansa. Valitettavasti mulla on tää crowd control työkalu tässä. Valitettavasti olin jäljellä. Fuck. Oh. Nope. Fuck. Virhe. Mistakes were made. Mistakes were made. Meidän sanoo, että mistakes were corrected, mutta... Hitting is good, but hitting and humiliating is better. You stand to express your opinion on your opponents. Onks mulla niinku taunti? I need necro! I need to know taunti. Ei harmaan taavitsustakaan. Voin käyttää tätä nekroa myös hiilaamiseen. Hey, jeeps, wait behind the line like everyone else. We're not open yet. Quit shrieking and open the fucking gate. Oh, the boss type, huh? Listen, I ain't got time for this shit. Get back behind the line and wait for your fix with the rest of the junkies. Okay then, suppose I'll just have to make you leave. Tervetuloa Street Fighter 2. You goddamn
I'm gonna rip your head off and shit down your throat. Got my head to me. That's all I'm for. Hmm? Mitäs meillä on tehty? Oh, fuck! En ollut henkisesti valmistautunut siihen, että sieltä tulee pistolin kanssa. Skip. E-Honda otetaan taas niitä kohdat paskaksi. Tarvi helppi. Missä pistooli on, sit voi tietää. Niin, mitäs se nyt suupaa? Sit loppuu joku. Ei, se oli viimeinen, helvetti, mä heitin sen aseen siitä, niin sitten tää lähti automaattisesti kävelemään sisään. Fuck! Mistakes were made. Ugh. How'd you get in here? Fucking hell. I remember this place used to be peaceful. Hey, you're pretty cute. Do we wanna shoot up some necro nearby? Just the two of us? I don't know what's more disgusting about you. The swords or the beast smell. What did you just say to me? Let's put it this way. You run along with the other necro heads, or I'll kick the filthy you have left. What did you say to me? Suplex! Suplex City. Mun tynnyrit. Tai mitä niin nyt onkaan, on vaikuttaa vähän tynnyrillä. Väärälaisia huumeita. On kovat reivit mennä tuolta astoon.
Well then. Heitin koiraa sillä AK:lla. Hyötykäyttö. Mitä tässä nyt väittelee? Paskaa tulee jokaisesta tuulista. Ai, meidän nyt mistä eikin. Huono puoli noista ei nyt saattaa nekroosta, kun se tappaa. Apua. Ja sitten vaan heittää sen aseen menee. Idiootti. Ettei tuu mitään. Ampujaa! No, kello. Se on baariakkari. The weapon of choice. Noita ei voi ilmeisesti lyödä ilmasta niinku kuitenkaan. Se on vaikea välillä väistää, mä otin loikki. Tein narkkarit on jotain satanas kommandoja. Taklaus, tump! My god. Would you look at that? A little rat wandered into my poo. Let me guess, you're the leader of this band of mercreeps. Ah, it's a talking rat. Sorry, I'm on all the cheese. Don't test me. I've got a few questions you're going to answer. Bwahaha. Sweetie, you can take your questions and shove them. This camp was raided a few months back. Trucks full of rat police showed up out of nowhere. Ehkä Venäjällä on joku narkkarikommandoryhmä. Ne on välttämättä sinänsä ihmettelistä. Kyllä Krokodil Special Forces. Narkkarit hyötykäyttöön. Dragged everybody off, you know anything about that? No I don't, but now I see why our arrival here went so smoothly. Quit screwing with me! We woke up in some dirty ass lab with courage of Necro all over. So who's supplying you, huh? Where's the scrap coming from? God, you're a pain in the ass. Okay, I'll tell you one thing. I'm
The middle man who gets me the necro is an old guy. Goes by the name of Mikhail. Dun dun! Wait, what? Mikhail. Haha, you hear that sweet sound? It's a little surprise I've had planned for you. Took forever to get here, but it's well worth the wait. It's time to shut you up for good, little rat. What the fuck? Mä oikein tuntuu, että mä voin grabaa tota äsken. Oh god! Mistakes were almost made. Punk! Get toasted. Ah. Kovempaa tekoa. Mä oon ajatellut, että noin täysin tulee se on. Mitähän sulla on nyt sitten tehtävissä ilman aseet? Ei paljon mitään. Kiitos. Haha, how'd you like the ride, fatso? Anyways, hopefully Vlad is still at the train station. Sanoit, että mulla on paljon pidempi ja vaikeampi kohtaa, se on sulla paljon siistimpi. Jotenkin vähän tosi antikliimaksinen. Se on paljon pidempi operaatio mennä pidempään reittiin siellä ja väistellä sitä enemmän. Todellakin rekt. Fuck that guy. Tai fuck that person. Underground concert. Big concert headlined by Fictions in an abandoned building. Your ears are bleeding and your the beer is flowing. Just watch out for the broken glass. Haha. Hihi, haha. Mukavan brutaali meininki. Tässä on vähän semmoistakin tarjolla. Chapter 4. To the capital / one-way trip. Well, alrighty then. Oh god, hippeä. Haha, so it's true! You're alive and well! Alive, yeah. Not sure about the well part. It's good to see you, Vlad. We all thought you were dead. Then suddenly there's talk of riots in government prison. People saying some guy broke out in fury of the guards. Yeah, that's right. They locked us up like animals underneath that prison. In a lab that makes crack or something. I don't even know for how long. What all happened here? To make a long story short, you disappeared about a month ago, along with all the other Roma who came to see you fight. Not long after, those dealers showed up. Got everyone using this messed up new drug. No doubt the same that you're talking about. The timing was just too perfect. Someone had to have orchestrated the whole thing. But who? A gang? You kidding? Bankroll a lab under a public facility like that, they'd have to be bigger than some gang. No, this has the Bratva written all over it. Goddamn scum chewing up our country and spitting it out. They control the black market and tail in the politicians' pockets. No help coming from there. But mark my words, the wheels of the revolution are turning. The whippet. So I've heard. Planning a few riots. For now, we're just letting them think it's just a protest. But the masses will rise up with the glorious can of worms you've opened up at the jail. Look at all these people, these families. They've been pushed too far and they're on the edge. Crime is out of control. Mikhail has always tried to escape the truth to keep you far away from it. But it's time for you to join the struggle. The struggle is real. Blood. All I want is to find the people who are responsible for this and make them pay. Hey, we have the same enemies. The big shots in the Bratva and the state live in the same wealthy districts. They are the nation's true enemy. If
We should join together and march to the capital. I'll come along, but once there, we go our separate ways. I'll fight my own battle the way I see fit. First, let's see if we make it that far. They'll try and break up the demonstration before it starts. In fact, here comes one of their goons now. That motherfucker. Alright, let's go to the chase. You can't be out here. This is a public place. We're just waiting for the train. We're not doing anything illegal. Drop the attitudes, Bolshevik. You won't be traveling nowhere today, so grab your shit and go home. You can never stifle our voices. We will stay here and we will get on that train. Always has to be the hard way with you people. Well, an old-fashioned ass-kicking should send you packing. Hey, shithead. You better go check on the camp you're occupying. Looks like your buddy's had a little accident. And who are you? Your mother's ex. Somebody shut this son of a bitch up for me. Bonk bonk suplex. So they are suplex. Jesus, you're even more impressive than I expected. The revolution needs those skills, you can't turn your back on it. I'll say it again, Vlad, I feel the same way, but you won't like my methods. I'm really just looking for payback. You'll join up one way or another. Let's go, we can talk it over once we reach the capital. Huzzah. All aboard the Himpi train. Tän onkin tekee maalalle naamaa saatan. En ala laulaa. In the gutter, 13 years. Shedding all these lonely tears, Mother Russia sitons and Ginny sneers. But we ain't gonna give it up into our fears. You know what really grinds my gears? Is that you can't live off nothing but beers. Yeah, you can't get nutrition from beers. I need booze money, do I hear volunteers? Nah, get.
Olisin vaan juossa suoraan cloudlinen ja kaikki tässä porukalla. Spare a coin, ma'am. Ma'am. Sorry, I can't help you. For fuck's sake, don't be just a tidewad. I don't have any cash on me, honest. Maybe you ain't got money, but you're a looker. Why don't you teach your kid? Come punk with us. We'll show you a good time. Hey, bozo, you were already assaulting us with that shitty-ass music. Moving on to physical attacks now. Look at you, mister. Mr. Man playing the hero? This is your movie or some crap. So you're gonna shut your damn gun. Shut the fuck up, okay? And give me some money. You're gonna watch what you say next, you drunk fuck! Cause I'm a little on edge. Now pack up your stuff and take a hike before things get nasty. Mitä heti mua pitu jollain? Ah! Menee hujaa. Tilaa, kiitos. Fuck. What the hell's happening on my train? There's trouble, boys. Get... What? Jotain. Ettei jotain. Mä haluan soittaa harmonikkaa. Punk. Ah, tierkääs. Oh god. Pikkuus kaasu. Suplex. Ihmiset rupeaa oikeesti torjumaan. Kiitos. Hyvin servo. Divide and conquer. Tukka kompa. Fuck. Mä en merkkää tätä lataa. Tämä on paljon paskaakaan. Olkaa toi toiminut siihen bossiin. Gotta go. What? No, baby. Kompa. Suplex repeat. Well, hello there. Juoskaa vaan moottori saa. Oops.
hiili hurjaa kyllä. Laitamme sitten vähän niinku tää Battery Falcon puolella. This is Dick Patch, go to initiate remote shutdown. Hello? Hello? Shit, shit, shit. Take get hold of this walkie-talkie, we're screwed. Yeah. Mitäs vaan? Älä vastaa siihen. Never mind. Ei voi heittää ruudusta pois. Yks torjuu, niin se on tommonen niinku lompokampo lopuisesti. Fuck this shit. Hetken rauhaa. Ei vittu ne. Ei se kauaa vaadi kyllä. Jami. Mä jäin jumiin sinne. Pompokampot on siinä keskenään. Hirvi. Radiosta. Mitäs vittu tos nyt sit tekis molemmat vaan blokkina? Ikinä ongelma teillä ikinä onkaan. Jos se asia on fyysisesti supleksoitavissa, niin se on ratkaisu kaikki. Ihan sama mikä se onkaan. Koitin peittaa niitä lähemmäs. Voin juhlata. Sinäkin sinne on ollut se.
kieltäydyn häviämästä nyt. Pois. Pois minusta. Se menee kuukausi, mä oon potkin kerran. Melkein mukaan nyt vielä lopussa. Nonne. Yarrgh, not you again! God, what the fuck do you want from me? Get out of my head! Ei ollutkaan Sonic the Hedgehog. Hey, you alright? You scared me half to death. This isn't the best time to be passing out either. So I have good news and bad news. Good news, we took control of the train. Mistä sun bad newsit oli? Surprise, kun on katolla. Suplex fuck. Oh god. Mä en oo edes saa niinku asettamaan sieltä. Sehän muuten saa. Koitin dashata vielä siihen. No niin, se on RT käynnistää sen rage ja sen jälkeen EL se tekee niin fatalityä. Mikä ei ollut. Naaset suoraan joltain morttikurssilta, kun näin saa käyttää niiden aseita ja tarkoitettua tavalla. Good news, we got control of the train. Bad news, we'll steer in Russia. Minä äänestä puheen olleen.
Toasted. No, konditio on reagittu täys kolmesta. Se ilmoittaa sen tuolla kyltillä. Hop! Hop! I need your stuff! Way to go, man! I can't believe you handled it like that! The entire army will be ready and waiting for us. So we're gonna stop the train a few miles out of the city. Keep patrolling around here, they're probably going to stop sending guys after us. So hang in there, we're gonna make it! Alright, you hang in there too. Ai, Iman hoitaa. Iman on julma in the house. Lisää ampuja. Jee. Ei oo ampuvaa sottia. Mä en tiedä minkälainen räjähdysalue noilla on, niin mä en tiedä kuinka lähelle mä uskallan mennä noissa. Ei sinä, että mä halusin olla lähellä granaatteja niin normaalisti. Liikaa konduktoreita junassa. Se on hyvä, se on hyvä huume etikettiä, että koettaa pitää koko ajan huumeet tapissa. Ai saatana, se silti osu muuhun, vaikka mä niinku olin kesken liikkeen. That's bad.
Wow! Oli vähän nopea. Mä ajattelin, että mä kerkeisin vetää tätä dashin siihen. Oletko voinut paremminkin mennä? Getting close to the city now. Right. Okei. Okay. Mä en oikeesti painanut starttia, mä painan A:t. Okei, okay, siinä vaiheessa kun raiteet rupee tärisemään, niin kannattaa vaihtaa ikkunaa aika hassusti. Miau. Mä katsoin, että se olisi ollut just sieltä niinku... se Jugend Jaivas. Juna Jugend Jaivas, mut ei kelatkaa sitä. Crafting in the air, huh? Ei se, kun heittää se ollaan projektiilla, niin se voi ottaa ilmasta. Suplexaan sen siihen alle. Bitch. Pitäis saada just tohon tilaan. For glorious success. Keskittyy. Oh yes. Raiden manipulaatiot kohdallaan. Saa yhtään nekroosia vaassa, kun on kaikki kuolee. What the fuck? Oh great, somebody grab a sly... Flaff sly fatter. Elikkä fly sweater. Hehe, cute. But you're the best here. Hey, watch out! Guys got night vision goggles. Try throwing these flash grenades at him. Ha, how childish. Since you're nothing but a rebellious kiddies, I'll have to give you a good thrashing and put you to bed. Aaaaaah, niillä on
aseita. This not okay. Juna. Ei niinku tunnu junakaan juuri missään. Fuck! Koitin viime hetkellä väistää siitä niin, mutta ei ihan onnistunut. Vitun Vlad liian hidas heittelemään noita. That went super well. Blood, granate, yeah. Por favor. Väärä jätkeä junalle. Ei, miksi? Kusetusta. Cheats. Toi cheattaa. Kerta vielä. Hyvin passattu. Ennenkin pelon. Fuck. Ennenkin pelon pesäpalloa toi. Blood. Vittuu! Syvyysnäköongelmia taas. Toasted. Holy shit, we got him. Well then, this is where we part ways. You literally saved the revolution. I don't know how to thank you. How about telling me how to track down the Bratva? There's There's private club downtown. Neon lights and two big statues out front. You can't miss it. Apparently owned by the Bratva's top brass. Rumor is they throw some really weird parties. Well, when I crash their little party, I guarantee it'll be a night to remember. Hey, don't play around. Those guys are dangerous, not to mention twisted. I don't know what you'll find there, but prepare for the worst. Remember to meet us at the main square afterward. That's where the revolution begins. We have a lot of work to do yet. Good luck, comrade. Tom Dance. Oh boy. New arena unlocked. Roof of the train. Nothing beats an old-fashioned train roof that much. Air blowing in the wind. Amid a luxurious vista. Hey, Windows Vista. Chapter 5, Deviants. Siihen voisi kyllä lopettaa sen siihen, koska kaksi tuntia. Tässä on niinku tunti 53 minuuttia aika pitkälti ineskenessä, niin
voisi kyllä lopettaa sen striimi sitten. Get through the sewers without being bitten by a rat. Get through the sewers without raising a hand to a pig. Escort the prisoner without letting him take any hit. Joo! Fuck that. Jesus. Ei, se on ihan... Jotenkin musta tuntuu, että mä oon varmaan ainoa niinku friend-listalta täältä, jos täältä löytyy jotain niinku friends. Aika hiljasta. Tää on yleensä se ongelma näissä Mika-peleissä, että jos niissä on jonkinnäköistä leaderboardia, niin se näyttää täältä aika pitkälti. Ei kai siinä. Siinä on ihan tota tyylikäs tyke ensimmäiseksi. Mother Russia Bleeds streamiksi. En tiedä kuinka paljon tosta irtoa niinku yleisesti pelattavaa sit niinku lisäksi, mutta siinä tuli ainakin ensimmäinen. Saakohan toi jotenkin erikseen merkattua niinku vielä tota K18 tuolla YouTubessa, että kukaan ei vahingossa karpea katsoa tota jonkun muksunsa kanssa niinku aikaisemmin on käynyt striimien kanssa. Pitää tutkia asiaa. Only for adults. Super hot Ivan action. Super hot Ivan on Ivan action. Sitä saa myös lisää 4.comissa. Ei välttämättä Ivan on Ivan actionia, mutta mies energiaa ja kaikkea muut siistiä. Sieltä samasta osoitteesta. Kyllä. Katellaan joskus toisen kerran. En tiedä. Huomenna ei välttämättä kerkeä striimata, kun tulee tapahtumia, mutta we shall be back with more Mother Russia Bleeds. Arashoo!